itseäsi jääkiekkomaalivahtina? Energinen. Millainen pelaaja olet pukukopissa? Vauhdikas. Kenellä on joukkueen hauskimmat jutut? Annis. Mitä ilman et voisi elää? Ruoka. Jos saisit valita minkä tahansa taidon, mikä se olisi? Laulaminen. Jos et pelaisi jääkiekkoa, mitä tekisit? Urheilisin. Tärkein rutiinisi ennen peliä? Musiikki. Aamu vai ilta? Aamu. Kahvi vai tee? Kahvi. Telkkari vai kirja? Telkkari. Jenna, mä tiedän, että sä haluat lähteä ensi kaudeksi opiskelemaan Pohjois-Amerikkaan yliopistoon, niin mitä taitoja sä oot oppinut Bluesissa pelatessa, joita sä voisit hyödyntää sit siellä yliopistossa? No täällä on oppinut tosi paljon, että niin kuin minkä tuen joukkueelta saa ja kuinka paljon se kantaa. Ja kyllä tää Bluesi opettaa myös ihmisenä tosi paljon, niin moni hyviä taitoja sinne pärjää maailmalla.